No niin, morjesta taas pitkästä aikaa. Tässä on pientä taukoa ollut. Ei ole vielä niin kuin kokonaan kuopattu videoiden tekoa, mutta ollut kaikenlaista vouhotusta tässä nyt, niin ei ole tullut hirveästi kuvattua ja vielä vähän editoitu, mutta nyt tämmöisen pienen nätti kuiva syyspäivä, niin pystyy kamerankin tuomaan ulos välillä. Ajattelin tässä nyt tehdä tämmöisen pienen mitä tässä nyt on niinku tapahtunut ja mitä tulee suurin piirtein ehkä tapahtumaan tässä seuraavaksi. Siinä muun muassa yksi työmaa, mitä jo vähän aloitettu, ei ole ihan puolet mennyt ja siellä on työn jälki, mutta katsotaan kerkiväkö noita ennen tälle syksylle kaikki tehdä vai miten, mutta nyt on vähän sellaista niin kuin pihan siistimistä menossa ja auraskepit laitteli äsken tuonne tien varsille, niin on hyvä sitten, jos pukkaa lunta vaikka ensi viikolla, niin voi laittaa vaan konneeseen aura ja lähteä työntämään niitä pois. Mut nyt pientä jumppaa koneella ja vähän rajojen ehtimistä ehkä. Joo, me tässä tein loppukesästä syksyllä uuden katoksen tuohon. Vähän niin kuin autokatos tai mitä nyt tulee. Mutta vois kokeilla nostaa tuon ison pukin tuosta nytten tuohon katokseen, niin saisi talvella siitä. Tää on vaan tosissaan tullut vähän ahneeksi, on tehty ehkä turha iso. 1,30 m, 1,80 m ja 1,60 m. Tuo konehan jaksaa niin kuin aika tarkkaan nostaa sen tonnin niin kuin maasta. 1,3 kertaa 1,8 kertaa 1,6. Se on 3,7 pinokuutioa. Niin. Se saattaa olla pikkusen liian paljon, niin kuin, jos olisi 2 kiintokuutioa, niin se olisi se tonni, niin se voi olla aika rajoilla tuo. Että muutenkin tämä tänne tulo on vähän tämmöistä, niin kuin, ei ole niin helppo. Mutta kokeillaan. Sitähän sen näkee, että hajoaako pukki vai noussuako se vai onko tylsä jää, ei tapahdu mitään ja se pitää jättää siihen. Kokeillaan. Vasten perkele tuo. Tosissaan kun tää on vähän pakattu tänne puun sisälle tää. Ei auta yhtä se nimittäin. Sulla on eriste perkele. Ei se jaksa perkele nostusta.
paska Thompson hiekka on tämä. Tuli ahneksissaan, tai ei tullut ajateltu silloin kun tämän pukin tein, kun muistaakseni täällä oli tuo, olikohan se Volvon pyöräkuorma vielä tiellä, mutta vähän niinku se mielessähän myös sen tein, että tämmöisiähän on kotonakin tehty, että ei ole kun nostella. Sitten myöhemmin kävin ajattelemaan, että eipä se tuo minun kone ehkä ihan yhtä paljon nosta kuin se 4300 Volvo. Se on vähän jo myöhäistä siinä vaiheessa. Nyt on tehnyt noita ihan normaalille rukkilavalle tämmösiä vastaavanlaisia. Ne liikkuu hyvin ja siihen ne on varmaan joku 1,5 pinokuutin jo mahtuu niihin. Tuossa pitäisi toiselta puolta melkein saada sitä kuormaa pois, koska sillä on se pisin etäisyys. Mut kyllä tää tosissaan yli tonnin painaa tämä, koska ei noussut ilman loppu teho kesken tuosta hydrauliikasta. Tiedätte, että se on yli tonnin silloin. Ja oli kyllä peräkin aika lailla ilmassa. On sinällään hyvin tuo kone tasapainossa, että se minkä se just jaksaa nostaa, niin se alkaa se perä just siinä kevenemään, että siinä ei ole kumpikaan tavallaan ylimitoitettu nyt toisiinsa nähden. Ne on aika balanssissa se nostoteho tuohon perän maassa pysymiseen näin. Katsotaan noussuko se tätä yhden kahallisen pois vai pitääkö kauha kipata johonkin ja ottaa toinen. Ei sille maha mitään. Me vaan halusin tänne tuohon katokseen suohan, niin olisi hyvä talvella käydä, ei jos tarvitsisi sitä umpihangista kannella niin kuin aikaisempina talvena. Tässä voisi se nyt onkin mennyt vähän aikaa. Ei ole tullut videota tehty. Ne oli katoksen teko, sitä nyt ei tullut kuvattu, se oli niin pätkittäistä. Ja sitten käytiin Kreikassa lomareissulla tuossa 1 viikko ja sitten ruvettiin noita uusia polttopuita tekemään, mitä on tuossa ihan reilusti. Siinäkin on konetta käyttänyt kyllä hyödyksi aika tehokkaasti. Meillä vuokrasin tuon peräkärrin päällä kulkevan pilkemasteri, vai mikä pilkekone. Ja tuo sen verran iso tuo kasa tuossa, niin en halunnut siihen ihan vierrettä sen lankin vaan. Ja sitten kuitenkin käsin niitä sieltä nostella, niin laitoin tuon koneen sitten tuohon parkkipaikalle vähän kauemmas. Siihen tuommoiset pukit, että ei tarvitse maasta nostella noita. Ja sitten kävin tällä pyöräkuormalla hakemassa aina rukkipiikillä siihen puuta aina telinnen täytteen ja sitten tein säkkeihin puut, siinä pari säkkiä aina sai tehtyä mukavasti ja sitten vein säkit tuonne jemman taas pyöräkuormalla. Ei olisi kyllä ollut ihan noin vaivatonta tuo tekeminen, jos ei olisi ollut tämmöistä koneetta, millä niitä kuskata. Mutta sinällään toimi ihan hyvin. Siinä on vielä puolet ainakin tekemättä. Pitää katsoa, kerkiväkö ne tälle syksyyn tehdä. Pitäisi noita säkkejä vielä hommata lisää, ne loppu kesken, niin se vähän siitäkin riippuu. Ja sitten tietysti keleistä. Ajattelin tätä
siivota vähän näitä jälkeä tässä, kun on rakentanut ja polttopuuta tehnyt niin hirveä sotku ja kaikki työkalut miten sattuu. Haluan nyt siistiksi tämän pihapiiri ennen talve. Tarvis sitä kahdella. Ja Volvo on parika ollut tuolla taivas alla jemmassa, niin nyt en sopi tähän katokseen, kun tästä sai tuon puutavaran, rakennuspuutavaran siivottuun tuossa äsken pois. Niin sopi auton katokseen ja tämmöistä syyssiivosta. Ja lehtien haravointia on ollut. Ja tosissaan on ollut niin paljon kaikkea semmoista pihapiiripuuhaa tässä nyt, mitä ei ole niin kuin oikein itsellä ollut mielenkiintoa kuvata, kun se jotenkin tylsiä hommia omasta mielestä, niin sitten ei ole jaksanut kuvatakaan, kun yrittänyt vaan saada ne tehty. Mutta on tässä nyt videota tulossa. Vaimo vaihtoi autoa tuossa, niin siitä vähän heti piti opetella uuden ajokin tavoille. Siitä on tulossa ja sitten sitä omaa 200 käyttöautoakin piti tuossa vähän huolta ja pari semmoista autoaiheesta videoa ja sitten ajattelin, jäi tekemättä tästä pyöräkuormasta semmonen koostevideo silloin kun tää nyt niinku valmistui. Niin jos semmonen kiinnostaa, niin voisin tehdä, että vähän niin kuin noita mittoja ja ominaisuuksia ja käydä vaikka budjetinkin läpi, että paljon se nyt sitten loppukässä tuli maksamatta, ne on aika tarkka mulla ylhäällä kaikki, niin jos se vaan kiinnostaa. Ja Javastakin en kerinyt tehdä sitä. Teki mieli tehdä se semmonen niinku syksyn ajovideo, mutta kun ei oikein hyvää kameraa siihen hommaan ja sitten se oli vähän sitä kelien kyttämistä samalla kun piti tehdä kaikkea, niin se jäi kuvaamatta. Ajelin kyllä sillä jonkun verran mutta pari pikku päivitystä siihen ajattelin, jos kerkkis tehdä tässä vielä ennen sen talviunille laitto ja sitten tuohon se pitäisi ehdottomasti katsoa, että paljon siinä on tehoja, niin penkittää sen tuossa minun dynossa, niin siitä on tulossa sitten pätkää ja sittenhän tässä nämä kun alkaa olla tästä saatu, niin 164 se pitäisi ruveta hitsamaan ihan niin kuin urakalla sen jälkeen. Se on nyt ootellut kiltisti siellä grillissä sitä hiekkapuhalluksesta asti. Näköjään tuossa kameran linssissä joku ihme huuru. Sen takia kuva vähän huono. Jos olisi kunnolliset lukot tuossa vehkessä ja pykälä isommat vetomoottorit, niin lähtis. Se on niinku ehkä omasta mielestä tuon vehkeen heikoin lenkki, niin on vähän vajaa vetonen tuo.
rupes paremmalle hiekalle, niin kulukko jo ihan eri tavalla. Perkeellä. Pienestä saa kiinni väliin. Mäkin tuli vähän nafti tehty tästä katoksen korkeudesta. Ottaa kiinni pakoputkinen. Joo, ei tullut ihan nyt ajateltu tätä katoksen korkeutta, että tää pitäisi mahtua tää kone tähän. Tuonne laittaa se just mahtuu, mutta ensimmäinen taistelumerkki tuli siihen. No eiköhän se siinä oo. Ja tähän mahtuu vielä sitten moottorikelekkaan ajamaan, niin tää on ihan hyvä. Tarkalla se oli tosissaan. Nuo kun laittoi, niin sitten se just niin kuin sieltä tuli. Ja meinas tuossakin koko ajan peräilyvät tyhjiä, kun se oli niin kevyt, niin käännyllä kun nitkutteli, niin sitten pääsi vauhtiin. Ja tuonne kun pääsi, niin ei ollut mitään ongelmia. Sopi vähän tätäkin aluetta nyt siistittyä, kun tuo lähti tuosta pois. Hyvä. Tämä laittaa tuonne tallaan, niin saa vähän oikastua, kun on pikkusen kallellaan. No, mitä me tästä opimme? A. Pitää vähän pienempiin pinoihin tehdä puut. Ja B. Tässä koneessa lisää voimaa. Siinä on vaan se ongelma, että tähän versioon ei voimaa saa muulla kuin isontamalla noita hydraulikkamoottoreita, joita on 4 kappaletta tässä vehkeessä. Ja uutena ei mitään järkeä ruveta niitä ehtimään. Ne maksaa sen verran paljon kuitenkin kappale, että itku päässöö. Ja toinen mikä siinä sitten on, että jos moottoreita kasvatetaan isommaksi vaikka pykälä, eli seuraava pykälä on se 315, niin vauhti pienenee sitten. Eli sitten meillä vähän tuo ajopumppu vähän niin kuin jääpi ehkä nyt turhan pieneksi, niin se ei ole sitten kyllä ennen, kun ei tää nytkään ole mikään liian nopea vehe. Niin sitten se vielä hidastuu siitä. Et sinällään olisi kätevämpi kuin olisi tuossa vaikka niinku normaalit perät eessä ja takana. Ja vaikka kahdella hydraulimoottorilla, niin siinä saisi muuttaa noita välityksiä. Niin sillä voisi niin kuin vaikuttaa tuohon tehoon myös. Nyt kun tässä se on suoraan tuolla navassa, niin ainoa millä sillä saisi niin kuin lisää tehoa, niin pitäisi pienentää renkat. Niin se on sinällään vähän huono. Tai tietysti nostamalla painetta. Muutenhan tää on tämmöisen niin kuin trukkikäyttöön tosi näppärä. Just noilla piikeillä kannella tavaraa, kun on helppo, kun laitat aina vaan rukkilavalle mitä tahansa, niin se on aina ei ole kun koneella siirrytte paikasta toiseen. Me siitä kyllä tykkään, ja siihen kun on vähän niin kuin tottunut, niin se on kyllä ihan ehdoton. Ja tuo on helekkarin kätevä tuo hydraulinen työkiinnikkeen lukitsi, niin ei tarvi hyppiä tuolta kopista aina kun vaihdat piikit tai kauhot tai minkä tahansa.
Joo, ja uusi työkalu olisi tulossa tähän vehkeeseen. Eli tommonen niin kuin niittokone. Ja mulla on semmonen vanha traktoriperäinen tuleva niittokone, oliko se nyt Aros? Mikä merkki, niin semmonen mulla tuossa on jo. Niin sille pitäisi ruveta sovittelemaan niinku kiinnikettä tuohon tähän vilan kiinnikkeeseen, ja sitten sitä harjakonnestahan minulta jää se sivuharjan hydraulimoottori. Niin me sen ajattelin laittaa siihen pyörittämään sitä. Elikkä semmonen sorminiittokone on kyseessä. Niin semmonen pitäisi jossakin vaiheessa tehdä. Se jos ensi kesäksi vaikka saisi käyttöön, niin olisi hyvä. Tien varsessa kasvaa kaiken maailman paiju niin nopeasti, että kerkkis muuta tehdä kuin raivassa sahalla ajella. Sillä olisi nopea. Ja toinen voisi laittaa myös sylinteri siihen, kun se on semmonen malli, että se toimii niin kuin missä kulmassa vaan se mekanismi, niin laittaisi siihen hydraulisylinteriin, niin saisi kulumoosia, että niin saisi ojat nätisti siirtyy sitten sille. Mutta tämmöiset suunnitelmat olisi tulevista videoista, että eiköhän niitä rupea tässä tulemaan nyt, kun saatte pihaa siistiksi tämän niin kuin mieliseppältä pois, että niin kun saa ruveta lunta vaikka tulemaan, niin ei jää kaikki niin kuin lumeen alle sekaisin. Se joten niin ressaa aina. Että pitää saada ennen talven niin paikat siistiksi. Mutta hyvä, eikö ensi kertaa. Moro.